uutinen. Selvä. No niin, vieraat on paikalla. Tämän verran meillä on aikaa saada paperi valmiiksi. Kuosmanen, hoida tarjoulu niin kuin sovittiin ja Liljeström, tule perässä heti kun ehdit. Tervetuloa puoluetoimistoomme. Köszönöm. Kiitos. Itseni, puolueeni ja vaimoni puolesta toivotan arvoisan ulkomaisen ministerikollegani tervetulleeksi. Toivon, että maidemme välillä pian solmittava energiapoliittinen ratkaisu saavuttaa onnistuneita lopputuloksia. Örülök, hogy itt lehetek. Szeretem az önök országának energiapolitikáját. Remélem, a jövőben is együtt tudunk működni. Hän pitää energiapolitiikastanne. Saanen ojentaa itse tekemäni käsityötaidon näytteen. And tadaa! Csodálatos. Hämmästyttävää. Anteeksi, meidän täytyy soittaa yksi tärkeä puhelu Brysseliin. Vaimoni tässä sillä aikaa esittelee teille paikkoja. Puolueohjelman teksti on hyvä näkyä siinä. Siitä tästä on. Helvetti! Eikö siitä paperista tule yhtään tuon valmiimpaa? Meilläkö on aika vähin? Pistäkää nyt vauhtia siihen. Mun täytyy lähteä katsomaan, missä meidän vieras on. Tiedättekö te, missä ministeri vieraana? Mitä ihmettä? Idiootti! Eikö sä ole vieläkään saanut niitä sopimuspapereita hoidettua? A szerződés részleteit fejezzük be. Mitä tekin olette saanut aikaa? Sinäkin oot ministeri. Kyllä sun pitäisi nämä hommat hoitaa. No, mitäs sinä olet viime aikoina saanut aikaa? Brysselissä on äänestystä viivästetty. 14.30 pitää olla päätös valmis. Vaikeudet energiasaannin tasapainon ja vaihtoehtoisen energian subventioiden kanssa asettaa ystävämaamme vaikeaan asemaan. Olemme sillä kannalla, että sopimuksen sanamuotoja olisi tarkasteltava uudelleen. Siksi äänestämme sopimusta vastaan tämän iltapäivän istunnossa. Tämä energiasopimus, josta vaimoni sanoi, on